Niin, hyvät kuulijat, ikäjakautumastanne päätellen, niin täällä on kyllä varmasti yleisön joukossa sellaisiakin, jotka ovat lapsena sairastunut tuhkarokon. Mutta ehkä suurin osa kuitenkin on niin onnellisessa asemassa, että ei ole sairastanut tätä todella vakavaa tautia. Suomesta tuhkarokko on eliminoitu hyvin tehokkaan rokotusohjelman ansiosta. Nyt elämme vaihtoehtoisten faktojen aikaa ja sosiaalisessa mediassa liikkuu kaikenlaisia juttuja siitä, että rokotus mukama on vaarallista ja siitä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Jos tämä jatkuu ja jos todellakin tapahtuu niin, että vanhemmat eivät enää jatkossa vie lapsiaan neuvolaan ja jättävät lapsensa rokottamatta, niin se johtaa väistämättä siihen, että Suomessakin lapsia kuolee tuhkarokkoon. Se on kauhea tauti. Lapset kärsii, jos ne nyt jää henkiin, niin kärsii. Maailmanlaajuisesti tuhkarokko tapaukset ovat vähentyneet. Tällä vuosisadalla WHO on laskenut, että tämä rokotusohjelma on säästänyt yli 20 miljoonan lapsen hengen. Mutta edelleen tänäkin vuonna maailmassa tulee olemaan yli noin ehkä 400 000 tuhkarokkotapausta, joissa puolet kuolee. Tällä hetkellä joka 4. minuutti lapsi kuolee tuhkarokkoon. No nyt väitetään, että, ja onhan se totta, että suurin osa näistä kuolemantapauksista tapahtuu kehitysmaissa, 95% itse asiassa, mutta kuitenkin 5% tapahtuu länsimaissa. Ja 5% on noin 7 000 kuolemantapausta. 20 lasta kuolee päivässä, myös Suomen kaltaisissa maissa. Ja asia on niin, että tämä eliminoiminen, me saimme vähän esimakua tästä jo vuonna 2011, kun ei tapahtunut tällaista epidemiaa, mutta kuitenkin oli 21 tuhkarokkotapausta Suomessa sinä vuonna. Kun tämä rokotusohjelma käynnistettiin vuonna 1982, niin sen jälkeen on ollut Suomessa vain yksittäisiä tapauksia. Kokonainen lääkärisukupolvi on kasvanut, joka ei ole koskaan edes nähnyt yhtäkään tuhkarokko kliinistä tapausta. Ja jos tämä tauti tulee takaisin, siis nämä yksittäiset tapaukset ovat ulkomailta tuotuja kaikki. Mutta silloin vuonna 2011 niin oli muutama, se tuli tietysti ulkomailta, mutta oli muutama sellainen tapaus, jossa tämä suomalainen tartutti sitten toista suomalaista. Ja mikäli siis tämä rokotuskattavuus laskee, niin silloin tulemme Suomessakin näkemään lisää siis epidemioita oikein. Ja mä lopetan nyt saarnaamisen tähän ja yritän
kertoa, miten matemaattisten mallien avulla voidaan tutkia näitä rokotusohjelmien implikaatioita, mitä tapahtuu, kun lapsia rokotetaan ja mitä tapahtuu, jos jätetään rokottamatta. Nyt väitetään, että tällaisessa yleisöluennossa niin luennoitsija menettää puolet kuulijoistaan jokaisen kaavan tai yhtälön yhteydessä. Ja näin karkeasti arvioiden, niin jos mä esitän 6 kaavaa, niin silloin mulla ei ole yhtään kuulijaa enää. Mutta onneksi mä näen, että yleisön joukossa on yksi, joka on väitellyt matematiikasta, että eikä hän nyt sitten jaksaa kuunnella loppuun saakka. Mä tulen keskittymään 3 esimerkkitautiin, taikka oikeisiin, ne ovat kyllä ihan oikeita tautia. Se on tämä tuhkarokko, sitten vihurirokko ja vesirokko. Nämä 2 ensimmäistä kuuluu jo tähän yleiseen maksuttomaan rokotusohjelmaan Suomessa, ja tämän vuoden syyskuussa niin vesirokko-rokotus tuodaan myös tähän neuvolajärjestelmään. Ja tuhkarokkohan on tauti, joka antaa sairastuneelle elinikäisen immuniteetin. Ja mä esitän nyt hyvin yksinkertaisen matemaattisen mallin siitä, miten tämä tauti etenee ja miten tällainen epidemia syntyy. Ja mä jaan tämän koko populaation 3 luokkaan: S, I ja R. Ja S, siihen kuuluvat taudille alttiit, ja I-luokkaan kuuluvat nämä sairaat, ja tämä tulee englannin kielen sanassa susceptible, ja I on infected tai infectious, ja sitten R on removed, ja siellä ovat kaikki ne, jotka ovat saaneet elinikäisen immuniteetin, taikka sitten kaikki tautiin kuolleet. Taudin etenemisen kannalta on yhdentekevää, onko henkilö kuollut vai immuuni, koska hän ei tartuta tätä tautia eteenpäin. Ja me tässä voimme nyt olettaa, koska kuitenkin tällainen tyypillinen epidemia kestää muutamasta viikosta muutaman kuukauteen, ehkä korkeintaan puoli vuotta, niin voimme olettaa, että populaation koko pysyy vakiona, koska tietysti tapahtuu, ihmisiä syntyy, kuolee, mutta kuitenkin tämä voidaan jättää huomiotta. Ja silloin tämä malli näyttää tällaiselta. Mä selitän kohta, ellei te ymmärrä tästä yhtään mitään, niin ei se ole niin vaarallista. Mä selitän kohta. Eli tämä tarkoittaa sitä, että tällainen altis yksilö voi sairastua, ja tämä tapahtuu, jos täällä on kemistejä yleisön joukossa, niin massavaikutuksen lain mukaan. Eli tässä oletetaan, että kaikilla on kontakteja kaikkien kanssa
samalla intensiteetillä. Eli tämä on täysin, populaatio on täysin sekoittunut. Näin ei tietenkään todellisuudessa ole, vaan varsinkin näiden lasten sairauksien kohdalla niin nämä tartunnat tapahtuvat kouluissa, tarhoissa ja sitten lapset tuovat taudin kotiin ja ehkä vanhemmatkin sitten saavat sen. Ja mitä enemmän on näitä sairaita, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä tämä tartunta tapahtuu. Ja sitten meillä on joku vakiointensiteetti, jolla sitten tämä sairastunut yksilö toipuu ja saa tämän elinikäisen immuniteetin. No nyt tämä yhtälö voidaan ratkaista. Ja tässä on nyt muutama parametri beta ja S, ja sitten tuo vakiopopulaation koko on N, se on siis S plus R plus I. Ja tämä tärkein parametri tässä mallissa on niin kutsuttu lisääntymisluku, jota merkitään R0, joka on, voidaan esittää näiden muiden parametrien avulla näin. Se on tämä beta, eli tämä tartuntavauhti kertaa populaation koko jaettuna tällä kuolleisuusintensiteetillä. 1 per my on muuten tämä odotettu elinikä. No nyt tällä R0 on hyvin selkeä biologinen tulkinta. Se on sekundääritapausten odotusarvo, jos siihen populaatioon tuodaan yksi sairas yksilö, muuten tällaiseen taudittomaan populaatioon. Ja tämä on nyt hyvin niin kuin realistinen tilanne, jos ajatellaan Suomea, koska tämä on tauditon maa. Ja sitten joku ulkomaalainen tulee, joka sairastaa tuhkarohkoa, ja kysytään, että montako sekundääritapausta tästä on seurauksena. Ja nyt on intuitiivisesti selvää ja matemaattisesti voidaan todistaa, että meillä on tällainen kynnysilmiö. Jos tuo lisääntymisluku R0 on suurempi kuin 1, se tarkoittaa sitä, jos on esimerkiksi 2, niin silloin yhdestä sairasta tulee 2 tartuntaa, eli sen jälkeen meillä on 2 tapausta, 4, 8, 16 ja syntyy tällainen geometrisesti kasvava epidemia. Jos sen sijaan R0 on pienempi kuin 1, niin keskimäärin yksi sairas yksilö tartuttaa vain puoli yksilöä, ja sitten 1 plus puoli plus 1 neljäsosa plus 1 kahdeksasosa on 2 tämä summa. Eli ei synny mitään epidemiaa, mutta ehkä muutama tapaus kuitenkin ilmestyy. No, jos tämä R0 on suurempi kuin 1, niin silloin tuo ratkaisu näyttää tällaiselta. Tässä meillä on alttiit ja pystyakselilla meillä on nämä sairaat, niin lähdetään liikkeelle siis yhdestä, niin se menee jotenkin näin. Ja mä haluan nyt painottaa sitä, että tässä, eli siis tuo epidemia päättyy jonkun ajan kuluttua. Ja mitä suurempi R0 on, niin sitä pienempi tämä väli tässä on. Mutta kuitenkin tämä väli on aina positiivinen. Eli koskaan ei voi olla niin, että koko populaatio sairastuu tähän tautiin. Ja nyt mun on pakko mainita, että 2-3 vuotta sitten niin ylioppilaskirjoitusten pitkässä matematiikassa oli tehtävä, jossa oli joku tällainen tauti, joka levisi yliopiston kampuksella, ja sitten kysyttiin, että
että minkä ajan kuluttua kaikki opiskelijat ovat saaneet tämän taudin. No mä nyt melkein jo soitin ylioppilastutkintolautakunnalle haukkumaan, koska siis tämä on niin epidemiologian perusteoreema, että näin käy. Siis keskiajalla rutto tappoi arviolta ehkä 3/4 Euroopan väestöstä. Eivät tappanut ihan kaikki. Osa jäi eloon ja sen takia me olemme nyt täällä. No nyt tällaisen rokotusohjelman tarkoitus on tietysti se, että saadaan tämä R0 pienemmäksi kuin 1. Ja otetaan käyttöön uusi tällainen parametri F, joka on siis rokotettujen osuus koko väestöstä. Ja silloin tuo N tässä, niin tällainen osuus F siirtyy suoraan tähän R-luokkaan. Ne saavat tämän rokotuksen kautta immuniteetin, ja 1 miinus F on sitten alussa alttiita tälle taudille. Eli silloin tämän rokotusohjelman ansiosta niin tuo R0, kirjoitan yläviitteeksi VAC, niin kuin vaccination, niin se onkin 1 miinus F kertaa tuo R0 ilman rokotusohjelmaa. Ja silloin yksinkertaisesti huomaamme, että tuo R0 VAC on pienempi kuin 1, jos ja vain jos tuo osuus on suurempi kuin 1 miinus 1 per R0. Ja on arvioitu, että tuhkarokon tapauksessa R0 on niinkin iso kuin 18. Tämä vaihtelee vähän maasta toiseen, koska tässä R0 määritelmässä tuo populaatiotiheys on täällä osoittajassa. Että jos on hyvin harvaan asuttu maa, niin tuo R0 on ehkä pienempi. Mutta nyt tietysti tämä oletus tästä massavaikutuksen laista, niin se ei nyt ole oikein päde, koska niin kuin mä sanoin, niin nämä tartunnat tapahtuvat kouluissa ja tarhoissa. Että ilmeisesti tuo on nyt WHO:n ilmoittama luku, niin kyllä kai se pitää paikkansa. Ja silloin F:n pitää olla suurempi kuin 0,95. Eli jos tuo rokotuskattavuus on 95%, niin silloin olemme turvassa. Ja Suomessa tämän erinomaisen neuvolasysteemin ansiosta niin me päästään todellakin tuollaiseen lukuun. Mutta tällä hetkellä niin raportit osoittavat, että ollaan aika hilkulla. Ja jos nyt vielä tämä trendi jatkuu ja rokotuskattavuus alenee, niin silloin tämä tuhkarokko palaa endemiseksi taudiksi Suomeen. No, tämä oli nyt aika yksinkertainen juttu, mutta mennään tuohon toiseen tapaukseen, vihurirokkoon. Vihurirokko on suhteellisen lievä lastentauti. Mutta jos raskaana oleva nainen saa tämän taudin ensimmäisen kolmanneksen aikana, niin silloin on erittäin suuri vaara, että sikiö vaurioituu. Puhutaan
synnynnäisestä vihurirokko-oireyhtymästä. Ja lapsi voi syntyä kuurona, sokeana, joskus jopa siis kuurosokeana, voi saada todella vakavia kehitysvammoja. Ja tämän takia ainakin Suomessa ja Englannissa niin 70-luvun puolessavälissä ryhdyttiin rokottamaan tyttöjä, 11-13-vuotiaita tyttöjä, ja siis vähän ennen murrosikää, ja ajatus oli tietysti selvä, tai ajateltiin näin, että poikia ei tarvitse rokottaa, koska niillä se on täysin vaaraton tauti. Sitten vasta synnyttäneet äidit sai myös rokotuksen synnytyslaitoksella. Tämä alkoi Suomessa vuonna 1975 ja jatkui vuoteen 1988 saakka, jolloin se yhtäkkiä päätettiin, että nyt kaikkien pitää saada tämä piikki. Ja mikä meni pieleen? Tämä käyttöön otettu systeemi aiheutti sen, että nämä todella vakavat synnynnäiset vihurirokko-oireyhtymätapaukset, niin niiden lukumäärä kasvoi. Eli tämä rokotusohjelma oli niin huono, että se oli haitallinen. Minkä takia? No sen takia, että kun ilman minkäänlaista rokotusohjelmaa, niin silloin melkein kaikki, itse asiassa noin 86% saa tämän vihurirokkotaudin jo lapsena. Ja kaikki on hyvin. Mutta jos osa populaatiosta rokotetaan, niin se johtaa siihen, että tuo ikä, jolloin sairastuu tähän tautiin, jos sairastuu, niin se kasvaa. Ja itse asiassa niin voidaan johtaa tällainen kaava, mä en nyt tee sitä, mutta että A-viiva, eli tämä odotettu ikä, jolloin sairastuu tähän tautiin, niin se on 1 per my kertaa R0. Ja mä kirjoitan nyt tuohon 1 miinus F, missä F on tuo sama F kuin ennen, eli siis tuo osuus, joka saa tämän rokotuksen. Vihurirokon tapauksessa tuo R0 se on pienempi kuin tuhkarokon tapauksessa, se on 7. Ja silloin ilman minkäänlaista rokotusohjelmaa, eli kun F on 0, niin silloin tuo A on noin 9 vuotta. Se on se odotusarvo. Eli, ja se tarkoittaa sitä, että hyvin harva raskaana oleva nainen saa taudin. Eihän se ole poissuljettua, mutta se on harvinaista. Jos vain tytöt rokotetaan, F on puoli, niin silloin tuo A onkin 22. Ja naiset ovat parhaassa hedelmällisessä iässä. Nyt 100% ei koskaan päästä. Eli aina on tyttöjä ja naisia, jotka jäävät tämän rokotusohjelman ulkopuolelle. Ehkä ulkomaan matkan takia tai tyhmien vanhempien takia tai jostakin syystä. Ja tämä johti siihen, että nämä raskauden aikaiset tapaukset lisääntyivät. Ja se on vielä pahempi, siis vielä
on toinen efekti tietysti ensin, koska poikia ei rokotettu, niin miehet saivat tämän taudin sitten keskimäärin noin, kun he olivat 20-vuotiaita. Ja nyt on niin, että 20-vuotiaat miehet ne seurustelevat samanikäisten naisten kanssa, jolloin tämä vihurirokkotartunta niin kun siirtyy tähän naisystävään, ja aika usein käy sitten niin, että nainen tulee raskaaksi. Ja minkä ihmeen takia päätettiin ryhtyä tällaiseen ohjelmaan, kysymättä matemaatikolta? En voi ymmärtää. Miksi tämä päättyi yhtäkkiä? Se päättyi, koska matemaattinen epidemiologi Roy Anderson kirjoitti avoimen kirjeen The Lancetille vuonna 1988, jossa hän sanoi, että tämä on aivan kauheata, että tämä congenital rubella syndrome-tapaukset lisääntyvät tällaisen. Ja sitten Englannissa ja Suomessa niin siirryttiin heti toisenlaiseen ohjelmaan. Tämä MPR-rokote otettiin käyttöön Suomessa vuonna 1982, muistaakseni, mutta kuitenkin kuitenkin jatkettiin tätä käytäntöä, että tytöille annettiin sitten vähän ennen murrosikää. Mutta nyt tämä R0 on myös vihurirokon tapauksessa paljon, siis todella merkittävästi yhden alapuolella. Tässä niin F täytyy olla suurempi kuin 0,86, silloin tuo vihurirokko eliminoituu kokonaan. No, mennään sitten tuohon viimeiseen tautiin, vesirokkoon. Nyt on päätetty, että Suomessa syyskuun 1. päivästä lähtien niin tämä tulee mukaan tähän yleiseen rokotusohjelmaan, eli kaikki pienet lapset saavat neuvolassa tämän suojan. Ja sehän on hyvä asia. Mutta asia ei ole näin yksinkertainen. Vesirokko on kanssa lapsille, no se on aika paha tauti, mutta se on aikuisille se on vielä pahempi, todella kivulias tauti. Ja tässä on nyt tietysti sama riski olemassa, että kun vihurirokon tapauksessa, että jos tämä kattavuus ei ole riittävän suuri, niin silloin nämä ikävät tapaukset lisääntyvät. Mutta tässä on vielä toinenkin komplikaatio. Nimittäin tämä sama virus aiheuttaa myös vyöruusutaudin. Ja on niin, että vain henkilö, joka on sairastanut vesirokon, voi saada vyöruusun. Et se virus se menee johonkin lepotilaan ja sitten se aktivoituu myöhemmin elämässä. Tyypillisesti noin 60 vuoden iässä. Tämä on aika tavallinen. Noin 1/3 kaikista, jotka ovat sairastaneet vesirokon, saa sitten myöhemmin elämässään vyöruusun. Ja nyt tällainen on siis, ja vyöruusu on todella kivulias tauti. Se on ja sen insidenssiä pitäisi minimoida. Ja nyt on tietysti mahdollista, että tollainen osittainen, jos tämä F-kattavuus ei ole riittävän suuri, niin ehkä vyöruusutapausten lukumäärä nousee. Miksi? No sen takia, että on osoitettu, että jos henkilö on kontaktissa
vesirokkopotilaiden kanssa, niin hänen todennäköisyys sairastua vyöruusuun pienenee. Jos hän altistuu tälle virukselle, siis jos hänen omat lapsensa esimerkiksi sairastaa vesirokkoa, niin silloin hänen todennäköisesti sairastua vyöruusuun se pienenee. Tämä immuunijärjestelmä saa tällaisen jonkunlaisen boostauksen tästä. Ja tämän takia olisi kyllä syytä tutkia vesirokkorokotuksen implikaatioita nimenomaan vyöruusua silmällä pitäen. Ja sen takia niin mä olen rakentanut tällaisen strukturoidun mallin, jossa nämä R-luokan yksilöt, jotka ovat siis toipuneet vesirokosta, niin heille liitetään nyt tällainen yksulotteinen muuttuja X siten, että kun ne toipuu, niin X:n arvo on 0 ja sitten tuo X kasvaa jonkun säännön mukaan. Ja ajatus on se, että mitä suurempi X-arvo on, sitä suurempi riski on sairastua vyöruusuun. Muistakaa, että vain ne, jotka ovat toipuneet vesirokosta, voivat saada tämän vyöruusutaudin. Ja sitten tämä nopeus, jolla tämä X-muuttujan arvo kasvaa, niin se riippuu tästä I:stä, eli näiden vesirokkopotilaiden lukumäärästä. Tämä on niin kuin empiirinen fakta. Ja silloin, ja nyt no niin, ehkä mä en kirjoitakaan sitä yhtälöä, koska silloin se on nimittäin osittaisdifferentiaaliyhtälö, ja se on kyllä niin paha. Eli mä piirrän kuvan tästä. Mä sanoin ne oletukset näin sanallisesti, ja silloin niillä oletuksilla jos merkitään, tässä on nyt I on siis vesirokkopotilaiden lukumäärä, ja tässä on sitten J, joka on vyöruusuinsidenssi, eli montako uutta tapausta on aikayksikköä kohti. Ja nyt tuon mun mallini mukaan, niin tuo käyrä on tällainen. Ja nyt on selvää, että tuo I, tämä on nyt tasapainotilassa, niin tuo I kasvaa, kun F, tai I vähenee, kun F kasvaa. Eli jos rokotus, tämä kattavuus kasvaa, niin silloin tietysti vesirokkotapausten lukumäärä pienenee. Se on ihan selvä. Mutta olettakaamme nyt, että tässä tilanteessa, missä me nyt ollaan, jossa ei ole tällaista rokotusohjelmaa, niin tuo tasapainokohta onkin tässä. Mä en tiedä, onko se, mutta saattaa olla. Niin se tarkoittaa sitä, että jos tuo F ei ole riittävän suuri, niin silloin nämä vyöruusutapaukset lisääntyvät. Eli tuon F:n täytyy olla todella iso, jotta päästään tähän, missä tuo vyöruusun insidenssikin on selvästi pienempi kuin tässä tilanteessa. Mutta toisaalta, jos nyt päästään
koska yleensä nämä rokotukset annetaan jonkunlaisena kombinaationa MPR, siis on siis sekä tuhkarokkoa, sikotautia että vihurirokkoa vastaan, niin todennäköisesti Suomessa nyt päästään tällaisiin arvoihin, jolloin vesirokko eliminoituu kokonaan ja pitkän jonkun ajan kuluttua, niin silloin vyöruusutapauksetkin katoavat. Paitsi että tämä vesirokkorokotus, niin sekin altistaa kyllä vyöruusullekin tauti. Eli jos joka kolmas, joka on sairastunut vesirokon, saa vyöruusun, niin ehkä joka 10, joka vieläkin pienempi osuus, joka saa tämän rokotteen, sitten sairastuu vyöruusuun. Mutta tämä osoittaa jälleen kerran, että pitää olla varovainen ja pitäisi nyt tehdä huolellinen matemaattinen analyysi, jotta samankaltainen skandaali kuin tuossa vihurirokko-tapauksessa, että se ei vaan toistuisi. Joo, mä lopetan tähän. Kiitoksia.